Morjesta. Tänään olisi testissä pari Ground Zeroon 6,5 tuuman passoa. Nyt on uusi kamerakin käytössä tai uusi puhelin, niin voi olla laatu huomattavastikin parempi. Eli nyt on Samsungin S23 Ultra puhelimena. Tämä on nyt täyslaadulla, että saa nyt nähdä, kun pääsen tätä editoimaan, että mitä tämä näyttää. Vanha puhelin oli siis S21 Ultra, niin pari vuotta uuti malli. Mutta lähdetään näitä testaamaan. Mitä kissa leikkii siellä? Joo, jollain liittimellä. Joo. Eli mä tosiaan just äsken tein kytkökset näille passoille. Eli nämä tuli nyt 4 ohmia. Eli nämä on tupla kakkoset. Eli tupla 2 ohmi keloilla. Eli mullahan tämä oli jo käytössä. Eli tämä on siis tämä, katsotaan nyt mikä tämä oli. GZHV16 SPL. Eli tämä on järein se 6,5 tuumainen, mikä nyt on Ground Zerolla valikoimassa. Ja tässä on tämä keveempi malli. Eli tässä on sen pakettikin. Tämä on tämä GZRV 6X SPL. Eli tämä on aika paljonkin keveempi malli. Eli näitä olisi tarkoitus testaa nyt siinä mun Punton siinä kotelossa, alkuperäisessä kotelossa, supparikotelossa, minkä mä tein sen adapterin 6,5 tuuman passolle. Ja nämä molemmat niin kun, pitäisi toimia siinä ainakin niin kun, ohjearvojen mukaisesti hyvin, että molemmat menee niiden ohjearvojen sisään. Eli tosiaan mulla tämä oli täällä ennen tai aikaisemmassa käytössä 1 ohmin kytkyssä, niin sen takia mulla tulee näin pitkät nämä kaapelit. Elikkä mä tästä oon yhdistänyt nämä kelat. Elikkä täältä tulee toisen puolen plussa ja toisen puolen miinus tulee tänne. Eikä ne kelat on nyt sarjassa. Ja täältä tulee sitten nämä vahvistimelle. Ja tässä, tämä on ihan uusi tämä, niin mä teen tähän suoraan vaan tämmösen pikasarjoituksen, eli tähän tuli tämmönen hyppyjohto vaan toisen puolen miinuksesta toisen puolen plussaa, ja sitten nämä 2 tulee vahvistimelle. Nämä kaapelit on nyt aivan liian järeet, nämä on 2,5 neliömilli. Ja tähän riittäisi vaikka 0,75 aivan hyvin, koska mulla on käytössä vaan 400 wattia, mulla on Sound Digitali 400 wattin vahvisti, ja perille menee luultavasti joku 200 wattia, ja sehän nyt ei ole käytännössä mitään. Eli kun valitsee vahvistinta, kannattaa oikeastaan sen teho ottaa tuplana, että saa sen oikeasti sen tehon sinne perillekin sinne passolle. Saa kaiken hyödyn passosta irti. Mutta lähdetään näitä tonne asentelemaan seuraavaksi autoon. No niin, siellä olisi nyt eka passo paikalla. Eli mä otin nyt eka sen 1000 wattisen järeemmän passon tuonne noin, niin kokeillaan sillä nyt eka. Hyvä, kun täällä oli se 30 astetta kylmempää vielä hetki sitten. Niin nyt pärjää aivan hyvin ihan hupparilla vaan pihalla, kun on niin lämmin. Nyt on muutama aste lämmintä, niin plussan puolella ihan hullua, kun on näin lämmintä yhtä äkkiä. Eli mä vaihoin ton pikkupasson vaan ton ison tilalle. Ja otin pois käytöstä ton vahvistimen, mikä ton boksin sisällä on. Eli tuo on noin 10 litran kotelo, mikä tossa on. Ja siellä on tuo 100 wattia max-vahvistin sisällä. Tuolla on se SDn 400.2 on nyt sillattuna tänne näin 4 ohmin kytkyssä. Tänne tosiaan vaihtuu tää passopi, eikä tänne olisi tää IP Infinite Buffle tarkoitus askarella tässä lähiaikoina. Jos kuulutte Suomen autohifi-harrastajia Facebookissa, niin sinne ryhmään, niin siellä on tietoa jo, että mikä tänne tulee seuraavaksi. Liittykää sinne.
jos on kiinnostusta näihin autohifi-hommiin. Niin ja tosiaan passi on tää nyt väärinpäin, eli aikaisemminhan se oli oikeinpäin, mutta tää on aika niin kuin pitkä tää putki tässä, niin se vaikeuttaa tämän elementin hengittämistä, koska sehän pitää hengittää tästä sitten. Ja tässä on aika iso tuo magneetti, niin kuin huomaatte, niin se hengitystila on tosi pieni tuolla noin. Niin mä veikkaan, että sekin tuo vähän lisää lokua, kun nämä passot on tässä niin kuin näin päin sitten tässä testissä. Mutta juu, lähdetään testaamaan, millaista äänenpainetta me saadaan tuolla subwooferilla. No joo, lähdetään testaamaan ihan Sainsweepillä. Ei ainakaan ihan älyttömän hyvin tuu. Näköjään oli tuo piikki. Lähdetään testaamaan tuolla vielä 7 hertsillä, että miten me sieltä saadaan. Naksu lisää. Naksu lisää. Laitetaan naksu lisää. Tai luvun nousu. Meillä on vielä yksi. No ei mene kauaksi 130 desibelistä. Joo. Melkein 129 desibeliä tuli tällä subwooferilla. 5-7 hertsiä. Voi että kun puhaltaa. Mitä ihmettä? Ihan järjetön puhallus portissa. Tää puhaltaa aivan hullun lailla. Mitä ihmettä, melkoinen on kyllä. No joo, ei tää nyt ihan hirveen lujaa soinut niinku äänenpaineen kannalta, mutta ihan järkyttävää paine täällä, tai niinku ilmavirta täällä portissa. Mun sormet heilu ihan hulluna, en tiedä näkikö miten kamerassa, mutta niinku oli aivan järkyttävä ilmavirta kyllä. Ja portista kuuluu melkoiset äänekin jo. Elikkä mä tein tähän 2 tuuman porti, mikä oli niinku tän, jossa niissä ohjeiskin, että 2 tuuman portti pitäisi toimia hyvin, niin mä tein semmosen tähän sitten. Tuo joku, ei tuo ihan, no olisiko tuo ollut 16 senttiä pitkä tai joku sellainen niin suurin piirtein, muistaakseni. Mutta joo, ihan hyvin, melkein 130 desibeliä, ei ole kovin kaukana kumminkaan. Mutta joo, vaihdetaan tää keveempi tänne tilalle ja katsotaan minkä verran tällä soi. No niin, nyt tois tää toinen. Tää kevyempi 700 wattinen. Nyt testi vuorossa. Juu, mennään tekemään sama testi vaan tuollekin. No joo, kokeillaan se samaa taas. Mitä se 6.3 tonne näyttää?
Kyllä se 5.9 vaan on pikkasen parempi. Otetaan naksu lisää. Vielä naksu. Vielä naksu. Kyllä vielä kerran. Juu, siihen jäi. 128,48. Elikkä semmonen puoli desibeliä jäätiin tuosta toista passosta. No ei ollut juurikaan iso ero, ja tämä on kumminkin ihan uusi passo ja toinen on käytetty, niin mä veikkaan, että sä vois kyllä soittaa ton puoli desibeliä paremminkin. Tää äänenpainen mittari tosiaan on SSA:n APM-X, kun joku haluaa sen kumminkin tietää. No joo, eli tuolla järeemmällä passolla, tämä 1000 watti, mikä meillä oli ekassa testissä, tuli matalat ihan huomattavasti paremmin, mutta tämä oli sisääajettu, tämä passo jo, ja sitten tällä on niinku huomattavasti isompi liikerata tällä passolla, kun vertaa tähän peltirunkuseen. Eli se on ihan niinku ymmärrettävääkin, minkä takia ne matalat tuli niinku huomattavasti paremmin. Varsinkin tuonne kuskin penkille se huomasi heti sen ero, että tämä oli huomattavasti parempi tää järeempi passo. Ja tämä ei lämmennytkään yhtään tää järeempi. Ja se on vieläkin vähän lämpöinen tämä passo. Et se vähän lämpisi tuolla 400 wattin teholla. En tiedä mitä sinne oikeasti meni, mutta kyllä sinne jotakin meni. Ja tosiaan tällä ei puhaltanut tällä passolla läheskään niin paljon tätä portista, koska se liikerata oli vaan niin pieni tällä passolla, kun vertaa tuohon toiseen. Eli tällä passolla tämä portti ei rajoittanut samalla lailla sitä äänenpainetta. Mä veikkaan, että jos tälle laittaa sen 1000 wattia tälle passolle, niin tämä olisi auttamatta liian pieni tämä portti, tää 2 tuuman. Eli pitäisi olla niinku 3 tuuman portti ainakin sitten jo. Mutta juu, ihan mielenkiintoinen testi oli ainakin omasta mielestä, että ihan kumpi vaan näistä toimii aivan, ja mä varmaan tätä keveempää käytän. No en nyt ihan varmaan vielä, kun mä tänne laitan, että mä käännän tän vaan ympäri ja pistän tähän ja laitan tälle sitten sen vahvistimen, mikä nytkin on käytössä. Ja tälle mulle tulee sitten, tai kun tänne tulee toinen passo, niin tänne tulee sitten isompi vahvisti. Joku 2 tai 3 kilowattinen. Jotain semmoista katsotaan sitten myöhemmin. Se 400 wattinen olisi ihan hyvä niin kuin täällä omasta mielestä ainakin. Mitä tuli koiriin katto passoa? Sisu, mitä teet? Tuliko sä kuuntele passoa? Eikä tullut. Varmaan kiinnostaa. Joo, hyvä. No joo, eipä tällä kertaa tän ihmeempiä. Morjens.